Mä kratsasin Waterbugetin ja mä sain näin paljon uusia asioita. Ja kun mä sain Waterbugetin, niin mä pystyn hankkimaan kuparia ja kupari on tässä aika hyödyllistä kai. Kato mä pystyn alkaa tehdä Drowned. No pystyn ainakin tekemään mob farmin, niin ainakin niin. Juu. No niin, se olisi Kalamasteri täällä taas. Tänään pelataan Qt.ion OneBlockia. Mä en oo pelannut hirveänä, mulla on niinku vaan aika aloitusluuttia. Ja nyt mä oon kerännyt, että mä saan hankittua ton Oak Login täältä ostettua. Toi on ihan pirun iso raastle. Mun vaan nyt pitäis yrittää hankkia niinkö toi zombeilta yrittää hankkia tuo Iron Ingotti. Kun mä pystyn tässä vaan saamaan niinkö... Mä voin näyttää. Tää on niinkö... Täällä on näitä päivityksiä. Voi myyä energiaa, edistyminen. No ei oo paljon ja sitten oli tämä generaattori, joka näyttää niinkö mitä sä tarvit tähän. Näin. Mä yritän nyt hankkia tätä. Juu. Mä pystyn ehkä saa slimeballin, en ihan, mutta... Juu. Katso, kauan mulla menee hankkia tämä... No niin, se olisi Kalamasteri täällä taas. Tänään pelataan Qt.ion OneBlockia. Mä en oo pelannut hirveänä, mulla on niinku vaan aika aloitusluuttia. Ja nyt mä oon kerännyt, että mä saan hankittua ton Oak Login täältä ostettua. Toi on ihan pirun iso raastle. Mun vaan nyt pitäis yrittää hankkia niinkö toi zombeilta yrittää hankkia tuo Iron Ingotti. Kun mä pystyn tässä vaan saamaan niinkö... Mä voin näyttää. Tää on niinkö... Täällä on näitä päivityksiä. Voi myyä energiaa, edistyminen. No ei oo paljon ja sitten oli tämä generaattori, joka näyttää niinkö mitä sä tarvit tähän. Näin. Mä yritän nyt hankkia tätä. Juu. Mä pystyn ehkä saa slimeballin, en ihan, mutta... Juu. Katso, kauan mulla menee hankkia